kaikille. Eli mä oon Hai, toiselta nimeltä siis, että mä oon Ami Juusela. Ja mä tulin puhumaan teille Hiroaki Samuran mangasta Blade of the Immortal ja keskittyen hahmoihin ja heidän aseisiinsa myös historiallisessa kontekstissa. Eli tätä sarjaa ei ole ollut pakko lukea aiemmin. Onko joku lukenut tätä sarjaa aiemmin? Loistavaa! Eli on jo tuttu jonkun verran. Eli tosiaan, tämä on manga, joka sijoittuu noin 1700-luvun tuonne Edo-ajan Tokugawa-eran Japaniin. Ja miekat on vielä sallittu, mutta lähestetään meijä kautta, jossa sitten miekkoja ei enää saanut pitää vyötäröllä. Mangaka Hiroaki Samurasta, tämä oli ainoa kuva, jonka hänestä löysin, joka ei ollut semmoinen aivan minipikselikuva. Ja mä haluan tommosen mukin, missä hän on noin. Hän opiskeli oikeastaan öljyvärimaalasta, hänellä oli tämmöinen Blue Period-kausi, mutta hän itse sanoi, että hän oikeastaan halusi tehdä kaiken maailman vähällä vaivalla. Eli teki tarvittavat työt ja sitten pelasi Dragon Questia loppuajan. Ja sen pidemmittä puhetta mennään tähän meidän Meet Our Team-osioon. Tämä oli semmoinen business meeting pohja, jota mä tässä käytiin, ja sitten tämä otsikko oli valmiina, ja mä nauroin sille niin paljon, että mun oli pakko laittaa se tähän. Eli päähenkilömme Rin Asano, eli Help Her Desk, koska usein on vähän semmoinen neitopulassa trope, vaikka sarjan kehittyessä kyllä kykenee jo vähän parempaan, koska kasvaa alussa on semmoinen 14-15-vuotias, eli ymmärrettävästi ei ole semmoinen paras mahdollinen taistelija. Ja hänen vanhempansa tosiaan murhataan julmasti, ja hän palkkaa henkivartijakseen tämän Manjin, joka on henkivartija henkihieverissä, joka on käytännössä kuolematon. Eli jos sen pistäisi silleen miljoonaan palaseksi ja veisi kaikki raajat eri paikkaan ja hautaisi ne, eikä koskaan palauttaisi niitä paikalleen, niin mahdollisesti kuolisi. Mutta immortal ja sellainen tyyppi, joka on tappanut siskonsa kuoleman tähden, niin tappoi 100 sellaista rosvoa kerralla, niin häntä sanotaan 100 man killeriksi. Sitten on Anotsuka Kehisa, eli tämä meidän Head of Evil Corporation, joka kuuluu tähän Itoryu-ryhmään, joka murhasi tämän Rinin vanhemmat. Ja Itoryu on sellainen ryhmä, joka haluaa murtaa sitä sellaista perinteistä miekka- kautta katana-käsitystä. Eli teoriassa sä voisit, että ei tarvi olla ne, että sinulla on katana, vaan voisit käyttää aseena myös muita miekkoja. Ja nyt sitten niihin aseisiin. Eli mä oon tälleen näin luokitellut, että kuinka kova on mättövoima, tappovoima ja kuinka totuudenmukaisia nuo aseet, joita nuo käyttää tässä sarjassa on. Rinillä on aika heikko mättövoima, koska se käyttää tuollaisia heittopuukkoja ja se aina vetää ne silleen tälleen näin ja piskaa menemään ja tuntuu siltä, että ei voittaisi kyllä tikkakilpailun niin kuin baari-illassa välttämättä mitään. Tappo ei, mä laitoin aluksi alhaisemman, mutta kyllä se siinä sitten vähän kehittyy, mutta totuus on 90%. Eli Rinillä on tällainen, joka on sen isän vanha miekka, ja se on tommonen tosiaan Ainu-legendoissa oleva miekka, joten mä lähdin etsimään sen sijaan, että mä olisin etsinyt japanilaisia teriä, niin mä etin Ainu-kansan teriä, ja mä löysin sen vastaavanlaisen, joka on tuossa yläkulmassa toi kultainen miekka. Ja Rin kantaa sitä tuommoisessa Toyu-nimisessä tuommoisessa niin kuin laukussa mukanaan, koska Japanissa tuohon aikaan niin naiset ei voinut kantaa samalla lailla vyöllä niin kuin miekkoja niin kuin miehet. Sitten sillä on nämä Golden Wasps, jotka on tämmöisiä suomalaisia, vähän niin kuin puukkotyyppinen ase, mutta mä veikkaan, että ne on niin kuin tanto, eli tämmöinen lyhyt miekka tyyppisiä teriä, joita tosiaan se kantaa tuollaisissa, niin kuin tässä näkee, että sillä on tuommoiset tuolla kimonon alla, missä se kantaa niitä. Silti Samura on kommentoinut tonne, että sillä on noita joku 20 aina mukana, ja mä toivon, ettei se koskaan kaadu. Eli jos se kaatuu ja sillä on noin terät, niin joo, ei ole välttämättä hyvä asia. Myöhemmin Rin saa itselleen tuollaisen Ainu-puukon myös, mutta tässä pitää huomioida se, että Rin itse ei ole niin kuin Ainu. Hän ei ole Ainu-alkuperää, mutta Samura tykkää lainata eri kulttuureista. Sitten mennään Manjiin ja ollaan aika äärilaidassa, eli mättö 100, tappo 100, totuus 20-30%, koska Samuralla on ollut tosi kivaa lähinnä silleen, että otetaan vaikutteita eri aseista ja
Katsotaan, montako manilla on. Sillä on tommonen yksi katana, ei katana vaan siis jukata, jota se käyttää koko ajan ja jukata välillä repeää silleen, että kyllä rintakehääkin paljastuu, mutta sillä on silti semmoinen 13 asetta mukana koko ajan. Niin mun logiikka on se, että mani on vähän niin kuin semmoinen käänteinen pesukone, jonne se sukka katoaa. Eli tarvittaessa sukka ilmestyy taas näkyviin. Ja Samura tykkää piirtää manin käyttämässä niin kuin niitä aseita niin, että se on niin kuin näin ja sieltä vaan tulee ne terät. Ja niitä on tosiaan aika monta, eli paradoksi, mutta mennään katsomaan millaisia ne on. Eli tässä on tosiaan sitten näitä historiallisia aseita, joihin kuulisin ja luulisin Samura näitä perustavan. Samura itse on sanonut, että hänen aseillaan ei ole kovin paljon historiallista niin kuin pohjaa, mutta hänellä on kuitenkin ollut avustaja tekemässä tätä mangaa, joka on historioitsija, eli se on saanut kuitenkin avustusta ja hän ehkä on vähän vaatimaton näiden suhteen. Eli manilta löytyy tuommoinen vähän niin kuin tuolla poliisivoimilla oleva tuommoinen ase nimeltä Jitta, joka on toi tuollainen keppi, jossa on pieni koukku ja noin tupsut. Ja sitä oikeastaan käytettiin enimmäkseen niin kuin sellaiseen rikollisten aseista riisumiseen. Eli se oli vähän niin kuin sellainen koukku, millä sai vaikka katanan terän näin ja sitten väännettiin se pois tai sitten muuten vaan hallintaan. Siihen vähän ehkä yhdistyy toi tuommoinen sai terä, jota esimerkiksi toi Teenage Mutant Ninjan niin Rafael heiluttelee. Sitten löytyy tuollainen sen perus tällainen katana. Ja hänellä on niitä kaksi ja Samuran kommentti oli siihen, että se on ihan ok miekka, mutta ei ole mitään järkeä, että niitä on kaksi. Ja sitten hänellä on tuollainen keihäs, jonka keihään terän on oikeastaan se on tuollainen kiinalainen. Löytyy tuolta alhaalta tuollaisella niin kuin punaisella jalustalla. Ja toi menee kasaan toi keihäs silleen kätevästi kolmeen osaan. Sitten hänellä on tuollaiset niin kuin sirkkelityyppiset aseet, jotka muistuttaa vähän, kun siinä on tois välissä toi, niin se on sellainen kakakusari-niminen ase, jossa on ketju ja toisessa päässä on tuommoinen viikate. Niin se on vähän niin kuin se, mutta on kaksi viikatetta, eli kivempaa. Sitten on tuommoinen kiinalainen whip nimellä oleva, mutta siis tuommoinen nuijasauva, niin se oli lähellä missä on kaksi tuommoista niin kuin nuijamaista asesta, jossa on toisessa vähän koukkuja. Siinä on niin kuin myös, että on tuollainen ainomiekka tuossa alapuolella, missä on tuollaisia vettä symboloivia asioita. Sitten on tuollainen kiinalainen koukku myös tuolla yläkulmassa, joka on sellainen tiikerin kynsikoukku. Niitä on yleensä kaksi. Ja sitten on shuriken, ja niissä on silleen, että niitä mani ei ihan järjettömästi käytä, mutta ne on. Löytyy myös yhdessä kuvassa, sellaisessa taidekuvassa manilla on kädessään tuollainen Dao-miekka, eli tuollainen kiinalainen erittäin koristeellinen miekka, eli sekin sillä joskus on mukana. Sitten on semmoinen neiti kuin Makio Otono Totsipana ja Mättö 90, koska mättöprosentti menee niin, että vaikka olisi tosi kova tappaja, niin mä lasken vähän niin, että kuinka veristä tai kuinka, niin kun Maki on kuitenkin aika siisti. Se on aika siisti tappaja, että kerralla poikki pää tai muuta vastaavaa, niin mä en laittanut sitä ihan sinne. Varoitus muuten, että tässä on yksi semmoinen vähän krudempi kuva, mä sanon milloin se tulee. Ja tappo on 100 ja totuus on 20% mä laitoin. Eli tuolla Makialla on tommonen, se on vähän semmoinen Mikasa huu, koska se koko sarjan aikana saa tyyli vaan pari naarmua, jos voi elämättä loppuja ja näin. Ja hänellä on tommonen Haruna Okina niminen taittuva, tommonen niin kuin keihään tapainen asia. Vähän muistuttaa, tulee mieleen Naginata, joka oli naisten ase tohon aikaan. Niin mä jotenkin koen, että siitä myös on lainattu tätä. Ja se taittuu mukavasti tonne sen shamisenin sisään. Eli se kiertelee ja sitten silloin toi mukana ja se soittelee ja on myös sitten joutsen laulusi saatat kuulla siinä, kun hänet tapaat. Tässä on esimerkki ton aseen käytöstä. Eli se heilauttaa tyyliin sen tuossa tuommoisen parrun yli, käyttää voimansa niin, että pääsee siitä yli ja kierähtää niin, että pystyy niitä molempia teriä käyttämään slaissaamiseen ja daissaamiseen, että hän on aika tehokas. Sitten mennään tänne Ittoryyn jäseniin muihin. Makia myös kuuluu sinne, mutta me halusin hänet tähän väliin ennen Anotsua. Ei Takehisa Anotsu, jonka mättö on 100, koska tuommoisella miekällä saa aikaan aika mukavaa jälkeä.
tappo 100-prosenttisesti, on aika kova jätkä tappaa. Totuus on itse asiassa 90%. Eli niin tuossa oli toi vähän krudempi kuva, anteeksi unohdin sanoa, mutta ei ole pahimpaa, koska tämä sarja on todella todella verinen. Niin hänellä on kaksi, eli tuommoinen kirves, joka on lainattu tiibetiläisestä tämmöisestä aseesta, joka näkyy tuolla alakulmassa, tuollainen miekka. Ja lisäksi Tiibetissä käytetään semmoisia rituaalikirveitä, jotka on vähän tuon mallisia kuin mikä tuossa tuon miekan terä on, tai tuon kirveen. Ja toi miekka, niin hän on sanonut tuossa tosiaan, että se perustuu ensimmäisiin miekkoihin, joita on mainittu Japanin historiankirjoissa, niin kuin heidän omissa kirjoituksissaan, eli Kiinasta tuli Japaniin alun perin miekat. Et katana ei ollut sellainen asia, joka vaan syntyi heidän omasta ideoinnistaan, kuin vasta tosi paljon myöhemmin. Ja nämä ensimmäiset miekat on aika lailla ton näköisiä, mutta mulla on pieni teoria sillä, kun noin näyttää sellaisilta, ne on ihan törkeen painavia. Siis toi painaisi varmaan sen verran, että joku kantaa niin kuin jääkaapin sulle himaan. Eli siis se on jotain täyttä niin kuin pronssia tai terästä. Mä ensin ajattelin, että se voisi jopa olla kiveä, mutta mä veikkaan ehkä sinne niin kuin pronssin suuntaan, pronssikupari, koska se tolleen on tommoseksi vihertäväksi värjäytynyt. Ja tuossa alhaalla näkyy miekka, joka on käynyt tällaisen samanlaisen eroosion läpi. Sitten on Magatsu-taito, ihana mies, mättö, 99. Tosiaan aika siisti, mutta työs tulee myös korea. Tappoprosentti aika lailla 100. Totuus on 5. Koska Magatsun ase pohjautuu aika lailla sellaiseen miekkaan kuin British Sword. Eli tää lukee, että hänen kommenttinsa tosiaan, että jos olisit kävellyt Euroopassa tuolla silloin, kun on renessanssin aika, niin olisit varmaan nähnyt tällaisen miekan. Ja mä olin silleen, että ahaa, no millaisen miekan sä olisit nähnyt? Ja sit mä lähdin etsimään, ja lähimpänä olisi ollut toi. Magatsun ase tosiaan menee silleen kätevästi 3 osaan, eli siinä on toi varsinainen pääterä, sit jos se irrottaa näin, niin sieltä tulee sellainen piikkiterä, ja toi nuppi on vielä sellainen kiva nuppineula tyyppinen terä, eli se on aika sellainen lyhyt, mutta kyllä se menee kallosta läpi, jos näin vaaditaan. Mutta Magatsu ei ole sellainen ehkä historiallisesti kaikkein akkuratein hahmo niin kuin näistä. Ja tosiaan kaikillahan on tosi eriskummallisia vaatteita, mutta niitä mä en niinku käsittele tässä, että kuinka tavallaan niinku oikeanlaisia ne on. Sitten on Doa Yoshino, joka on mun lempityttö. Ja mä en tiedä, onko mä annan 70 sen takia, koska se on aika tehokas, mutta myös just aika sellainen, että one shot, one kill. Tappoprosentti on 100. Ja totuus yllättäen on toi 90%, koska ensin sä katot ja oot silleen, no vaatteethan nyt ei tietenkään ole totuudenmukaiset, se toi hattu esimerkiksi on aika stylish, vois nähdä jossain harajukissa. Mutta aseet näyttää just siltä, että joo, jotain tommosia koristeita ja tupsuja ja mitä ne on. Mutta siis, mä etsin tätä. Eli Doja kuuluu ja ei kuulu ainuihin. Eli oikeasti Doa kuuluu sellaiseen tiibetiläiseen heimoon kuin Nanai, joka löytyy sieltä, kun mennään niin kuin Hokkaidon ja sen aikaisen niin kuin Venäjän rajalla. Mennään sellaiseen saareen, jota sanottiin sellaiseksi vaihtosaari, niin kuin se vaihtorannikko, eli Shakalin alue. Ja mä etin sieltä, että kellä voisi olla tuommoinen terä, koska lukee vaan, että koska hän on kulkenut täällä, niin hän on ottanut tällaisen niin kuin keihään kärjen miekakseen. Ja mä löysin ton, ja se on sen Nanaiheimon terä. Ja mä olin silleen, oho, no kappas, tässähän se. Näkyy myös, kun hän ei halunnut, hänet tosiaan hylättiin, koska tiedettiin, että ainut pitää hyvää huolta lapsistaan. Niin tuossa alakulmassa hänet näkee vielä pitkähiuksisena, hänellä on toi ainujen perinteinen puukko mukanaan, ja hän karkasi, kun hän vähän pelkäsi sitä, että häntä kohdeltiin huonosti siellä, ja oli just vähän sellaista rasismia, että sä et oikeasti ole yksi meistä, ja hän koki sellaista yksinäisyyttä siitä,
ja pakeni sitten aina välillä sellaisen, mä sanon nyt silleen Alankomaat, ja jos sanon hollanti, niin forgive me, mutta kuitenkin Alankomaista tullut, koska 1600-luvulla Japani aukesi silleen, että tämä Alankomaat hollanti pääsi tekee treidiä heidän kanssaan, niin niitä hahmoja tästä myös löytyy, niin tällaisen papin lähetyssaarnaajan kotiin hän pakenee. Mä en ottanut sitä hänen Isak, eli Isaku nimistä henkivartiaansa kautta semmoista aika jättiläistä miestä tähän mukaan, koska hän ei ole tappaja, hänellä on haarniska. Hän on enemmän sellainen, joka pistää niin kuin Doan kuriin, eli just se, että kun Doan silleen nyt tuulta päin, mättöä kehiin, niin se on silleen, joo, anteeksi kaikki. Ja sit se kantaa Doan ihan kirjaimellisesti mukanaan pois. Ja kun oli sellainen hetki, että olisi tatuoitu toi Doan suu, mikä ainut tekee, eli ne tatuoi tällaiset niin kuin mustat huulet itselleen, niin Doa pakeni oli silleen, että hän ei halua sitä, ja hän menee kotiinsa ja ottaa sellaisen tatuoinnin, joka on oikeasti hänelle merkityksellinen. I'm gonna get a badass tattoo. Ja tuossa on sen Nanaiheimon sellaista perinteistä kuosia, jota mä löysin pienen palan, kun kaivelin näitä historiakirjoja. Ja lähellä se on vähän niin kuin puoliksi toi, puoliksi Ainu kuosi. Ja ainahan Hiroki vähän niin kuin lainaa molemmista. Jälleen siellä on tommonen jutte, katta jitte, jonka hän on teroittanut sitten, että se toimii tämmöisenä tikarina. Ja voi laskea montako kertaa tässä luennossa tulee tuommoinen jitte katta jutte, niitä on. Melkein joka hahmolta löytyy sellainen. Toinen tällainen vähän niin kuin mysteerio täällä Ihtori-ryhmässä, niin on tällainen tyyppi kuin Ozuhan, josta ei tiedä mitään muuta oikeastaan, että onko se edes japanilainen, Samura on kommentoinut. Ja kun häntä katsoo tyyliin tässä yhdessä värikuvassa, jossa on tämmöinen vaan, että hän on tällainen, muistuttaa oikeastaan vähän sellaista Jinni-henkeä tässä näin. Tulee mieleen just, kun sä ajattelet jotain Lähi-Itää, Turkkiä ja tällaista. Ja tosiaan mättö on aika lailla 100 tappo 100, ja se on itse asiassa totuus on 70%. Koska mä vietin joku 2 tuntia silleen, että mikä himmetti toi on. Että mä en luota nyt siihen, että se on turkkilainen. Vaikka sillä on tommonen kaareva terä. Ja Ozuhan on sellainen, että se ei puhu, vaan se käyttää viittomakieltä, jota vaan Doa ymmärtää oikeastaan. Eli tossa se selittää, kun Doa ja Rin on ollut vähän pulassa, niin että missä sä oot ollut? Ai sä jahtasit meitä, tai niinku jäljitit meidät sieltä ovelta. No miksi et sä auttanut meitä? Ai sä niinku eksyit, senkin pöliä. Ja miksi tuo ihme maski, joka näkyy tuossa? Sen takia, että pääsee vähän salaisemmin tänne paikalle. No siis toi kiinnittää kyllä paljon enemmän huomiota kuin se, että sä itse hiippailisit täällä käytävissä. Ja kaivelin sitten tuon maskin perusteella myös sen, mitä hän pitää kasvoillaan, koska se muistuttaa niitä sellaisia japanilaisia näitä näytelmämaskeja, joita heillä oli. Mutta mä löysin hyvin pitkään jälleen kaiveltuani niin silleen kaikki Lähi-idät läpi silleen mahdolliset maailmankartat, millaista siihen aikaan Japanissa olisi ollut. Ja sitten mä googlailin, niin kuin, että rituaalimaskeja eri maista ja näin ja näin. Ja sit mä olin silleen, okei, Sri Lanka. Sri Lanka, okei, mitä täältä löytyy? Ja sieltä löytyy semmoinen alkuperäiskansa, joka on yhä olemassa, semmoinen kuin Vedda, heimo, jotka pukeutuu just tuollaiseen lannevaatteeseen. Heillä on tommonen, toi on Vedda-heimon terä, toi mikä tuossa kuvassa on, minkä mä oon ottanut siihen. Ja lisäksi heillä on just tommosia rituaalimaskeja. Mä otin tommosen esimerkin, koska siinä on mukana tuollaista heinää, heinämäistä, johon hän peittää itsensä. Mutta niitä on myös sellaisia, että tuossa on, niin kuin, että on niitä, että on tommoset isot puiset NS-korvat, jotkut on pidempi nenäsiä kuin toiset. Eli nämä on tämmöisiä, mitä on mun teoriaa, mutta olen silleen tästä aika silleen ylpeä ja varma. Saa tulla kyselemään ja muuta haastamaan ja näin. En ole sellainen ehdoton näiden suhteen. Mutta joo, sillä on tommonen terä ja sitten sillä on lisäksi sellainen pilli,
jota se käyttää, muistuttaa vähän sellaista aztekkien niin kuin kuolemanpilliä, ja se häiritsee sillä vastustajaa puhaltamalla siihen ihan helvetin kovaa. Mä mietin silleen, että mahdollinen yhtä ärsyttävää, jonka mä voin kuvitella, on se, kun palohälytin soi. Niin kuin kuka kestää sitä, se kimeä, se ti-ti-ti-ti-ti-ti-ti, niin kuvitelkaa, että se jatkuisi semmoisena yhtälaisena. Niin kuin vaan tii. Niin joo, ei, korvat särkyy. Se käyttää sitä silleen vihollisen hämäämiseen, ja sit hypätäänkin jo ilmaan, ja puukko viuhuu. Vettäheimo myös taistelee perinteisesti niin, että niillä on tommonen kilpi, niillä on kilpi ja sit niillä on toi terä, ja ne hyppää ilmaan, korkealle ilmaan, ja iskee alas, ja Osmohan käyttää aika lailla tällaista tekniikkaa, kun hän taistelee. Tuossa on ensimmäisiä luonnoksia, tai semmoisia yhteiskuvia, Play of the Immortalis, missä hän näkyy kokonaan, ja hänellä on vyötärällä tommonen toisenlainen miekka, mutta hän ei sitä ton sarjan aikana käytä. Se on oikeastaan yhdellä toisella hahmolla, jonka sitten Manji pöllii sen tältä toiselta hahmolta osaksi arsenaaliaan. Mutta Osuhanin se ei ole, että Osuhanilla on sitten tommonen käyrempi kikari. Sitten on tällainen miesten mies kuin Sukesane Varo. Ja Mätöksi annan 70, että vaikka onkin kova tappaja, niin erittäin siististi menee puoliksi ihmisiä. Tappo on 100. Totuus oikeastaan, mä annan 90%. Hänellä on vähän tämmönen bleach-miekka 90% noiden reikien takia. Että muuten hänellä on tällainen niin kuin yhdistelmä, jossa on tämmönen katana, wakizashi-yhdistelmä, joka on sellainen niin kuin doshi nimellä, mitä samurait käytti. Eli on se pienempi ja on se isompi miekka tolleen vyöllä. Ja lisäksi hänellä on tämmöinen odachi kautta nandachi miekka, eli se on se sefirot miekka, semmoinen pisin mahdollinen miekka, jota voi olla. Ja sitten kun hänelle ilkkuu yksi vihollinen, että kun se on niin painava ja iso, vaikka kyllä mä sanoisin, että toi mieskin on painava ja iso, pituutta on varmaan yli 2 metriä, niin et miten sä voit heiluttaa, että susta tulee liian hidas, jos sä heiluttelet mua vastaan, että hähähää. Mutta koska se on tehnyt tuonne tuommoiset ilmareijat, niin se pystyy heiluttelemaan sitä nopeammin. Mutta tuolla lukee, että sitten Samuran kommentti on, että lukijat on sanonut, että se katkeisi. Eli se näyttää siltä, että se katkee. Ja sitten Samuran kommentti on siellä, että joo, sori, mustakin näyttää siltä, että se katkee. Ja mä katsoin silleen, että Odachi, okei? Joo. Eli toi on siis Japanin tämmöisessä miekkamuseossa oleva aito samurain käyttämä Odachi. Ja sitten siinä oli kommenttina silleen, että miten tämä, että historioitsijat yhä edelleen ällikällä löytyy, miten tämä ihminen on voinut tällaista miekkaa käyttää. Todennäköisesti ollut semmoisena enemmän ehkä pelottelukeinona kuin varsinaisesti tehokkaana aseena, koska näkee, että tuossa on ihan normikokoinen ihminen vieressä. Ja miekka on semmoinen, mä veikkaan noin 3 metriä pitkä, 2,5. Että siitä heiluttelemaan, tulee hyvä haba. Ja tämän jälkeen mä menen semmoiseen kaveriin kuin Sasuke Aoyama, joka tulee sarjan loppuvaiheessa aika lailla vasta esiin, itteryy-tyyppi. Ja se niin kuin mättö on kova, tappo on kova ja totuus on niin kuin yksi. Koska tässä kohdassa, musta tuntuu, että mitä pidemmälle toi manga menee, niin sitä enemmän Hiroaki on silleen, että niinku, en mä tiedä, ententen, sit se ottaa erilaisia aseita ja on silleen, joo, mä teen näistä aseen. Eli mä olin silleen, mikä toi on, niin kun, onko ideoita. Mä ajattelin, että se on tosi kätevä kokkaamisessa, että sillä voi niinku jauhaa ja voi pilkkoa ja jne. Ja voi pitää kiinni sitä salaatin kerää, kun sitä pilkkoa, että aika kätevä. Mutta siellä on sitten myös noi kiinalaiset, noi Tiger Claw-merkkiset miekat, eli noi 2, mitkä on tällä lailla. Mä otin keittiöveitsen, koska miksi ei. Ja nämä on kaikki siis vanhoja aseita, paitsi ne short sword-miekkakuvat, niin nämä on oikeasti vanhoja aseita, että nämä ei ole jotain jäljitelmiä. Sitten on tommonen puukko, jonka löysin, joka on itse asiassa aika lailla, se on enemmän semmonen Japanin niin kuin militaripuukko, mutta sen terä on lähimpänä. Mitä mä löysin. Sitten on semmoinen intialainen tollainen ase,
missä on noin, että on toi yksi tämmöinen terä ja sitten menee kaksi tälleen ristiin rastiin, että sitä voi pitää ehkä samalla tavalla. Ja mikä sieltä löytyy? Jitte kautta Juttehan se siellä, että siellä se meille juttelee. Eli siellä on myös se, mä en oikeasti edes kykene. Mä katsoin myös, että Afrikassa on sellaisia jännittäviä teriä, että ne menee jokainen vähän eri suuntaan, mutta toi on nyt lähinnä Samuran omaa käsialaa. Sitten mennään sellaiseen toiseen ryhmään, että ei ole Itariin, vaan ollaan sitten Gairussa. Ja sen tämmöisenä niin kuin yhtenä johtohahmona toimiva Kagimura Hapaki, joka on erittäin tommonen perinteinen japanilainen niin kuin feodaaliherran tyyppinen niin kuin lord. Eli asuu myöten, hänellä on kanssa tää Doshi-pari on vyöllä. Ja mä sanoisin, että Matt on 60 sen takia, koska hän on myös hyvin super effective. Tappo on 80, koska se kyllä paljon just huojuu, mutta sen iskut on aika sellaisia. Eli ei ole välttämättä semmonen niin kuin sirkkelimasina kuin mitä Manji on. Mutta totuus on 100 tosiaan, kun puhutaan näistä sen miekoista. Ja hänellä on sellainen miekka kuin Tachi. Eli se on niin kuin muokattu. Ihmiset teki joskus niin, että muokkasi katanasta, joku tosta Tachista tavallaan semmoisen katana tyyppisemmän. Ja tosiaan Samuran kommentti on, että en tiedä miksi hän haluaa ehdottomasti käyttää tätä, mutta hän nyt käyttää sitä. Ja noi on semmosia, mä sanon oikeesti, koska mä rakastan miekkoja, niin noi on niin kuin kauneimpia, mitä on tehty. Niissä on noi solmut, se tapa, jolla ne tehdään, tossa on tommonen pieni kartta, mistä näkee, että monestako osasta esimerkiksi se huotrakin koostuu. Ja tosiaan esimerkiksi tuolla sen niin kuin punaksen sisällä on semmonen yleensä semmonen kultainen tai hopeinen niin kuin pieni osa. Semmoinen vaikka lohikäärme tai leijona, joka suojelee ja tuo sulle onnea, niin se on siellä sisällä. Ja noin solmut on tosi näyttäviä. Mä muistan, että Pakilla nyt ei ole solmuja. Ai, vähennetään totuutta 98. Mutta löysin tollasen, kun hänellä on tossa tommoset edeltäin niinku hienot kaiverrukset. Kertoo, että on rikas, niin tossa on norsunluusta tehty toi miekan huotra ja tää osa, mistä sitä pidetään, mutta on kyllä hieno. Mennään semmoisen jätken luo kuin Kichi, jolla on kyllä aurinkolasit, hän ei niitä riisu, hän on kalju, hänellä on aurinkolasit ja hän on cool. Siinä on Kichi. Mättö on 100, tappo on 100, totuus 10%. Eli Kichillä on tommonen ketjun päässä oleva ase. Ja tuolla me nähdään toi Kusarigama, josta mä puhuin, jossa on toi ketju ja toisessa päässä on tommonen niin kun viikate. Ja siinä on viikate, mutta myös on sitten tommonen käsirautatyyppinen tekniikka, jolla se toimii. Eli se yleensä tekee niin, että se heittää sen ja niin kun vastustajansa kaulan ympärille ja sit hän vetää. On simppeliä ja tehokasta ja kivaa. Ja hän on erittäin kova taistelija, niin kuin kovimpia mitä tästä sarjasta löytyy. Ja noi käsiraudat on niin kuin kiinalaiset vanhat käsiraudat, jotka mä löysin. Et ne on niitä jotain ns. Niin kuin vanhimpia, mitä on tehty. Ja se on se pähee. Siinä on kivaa se, että se toiselta puolelta on terotettu niin kuin vain sisäpuolelta se, mikä taittuu. Eli toinen puoli on niin, kuin niin, että sitä voisi taputella käteen ja se ei tee yhtään mitään. Sitten sillä voi blokata ja tosiaan vaikka kiivetä puuhun ja se on kätevää se. Sitten mä huomasin vasta myöhemmin, kun mä laitoin tuonne tuon ruudun, missä se tappelee. Samuran taidehan on siis aivan upeeta. Se tekee niin kuin lyykkärillä ja tussilla niin kuin nää sen työt. Tuossa tietysti on screen tonea mukana, mutta näin. Niin huomasin, että tuolla yhdellä jätkellä on kädessä tuollainen viikate,
niin se on oikeastaan egyptiläinen viikate. Mä en tiedä, miksi se on siellä, mutta tuolla jätkällä, että jos googlaatte niin kuin, että very old Egyptian niin kuin, skythe, niin te löydätte ton sieltä. Mä olin silleen, aijaa, käppäs, katsokaas vaan, jotkut googlailee siellä jo. Sitten on äiti, the mom, eli siis Hyakurin, jonka mättö ja tappovoima ei nyt välttämättä ole sarjan suurimpia, muuten kuin looks can kill, ja lisäksi totuus on itse asiassa on niin kuin noin 60%, mitä mä sanoisin, aseiden suhteen. Eli Hyakurin käyttää tällaista kätevää niin kuin ranteen ympärille taittuvaa varsijousta, joka on silleen, hänestä tulee vähän mieleen semmoinen vähän ninjamainen hahmo. Ja se on tosi kiva, sen nimi on Burafuma, eli Little Steps. Ja siinä on joskus on semmosia, niin kuin on kapeita nuolia, voi olla myrkkynuolia. Ja se voi käyttää sitä blokkaamiseen ja myös tommosena niin kuin teränä. Tossa näkee, kun se taittuu kätevästi ja sitten noi on terät noi. Niissä tuleekin semmonen stabbing-väline. Ja tossa on vanha kuva kiinalaisesta tommosesta varsijousesta, sen niin kuin tuo outline. Ja lisäksi oikea kiinalainen vanha varsijousi, joka on pieni, mutta ei kyllä taitu noin. Et olisi kyllä kätevää. Olisi tosi kätevää, jos sitä voisi kantaa mukana. Sitten hänellä on myös tommonen pieni tanto mukana. Ja lisäksi korkkareissa on sellainen pieni kätevä terä. Että siitä tulee semmoinen hauska lisäslaissi hänelle. Ja mä puhun Kiinasta tosi paljon tässä tosiaan näistä aseiden lainaamisissa, koska tosiaan Japani ja Kiina todella lähellä toisiaan, läheinen historia pitkän aikaa, kunnes 800-luvulla erkaantuivat tiet ja Japani alkoi olla oma itsenäinen itsensä, mutta silti lainaa edelleen paljon Kiinasta. Ja Japanissahan ei ole varsinaisesti tällaiset niin kuin varsijouset, ei ole Japanin juttu, koska Japanissa on jumi, eli se pitkä, se hieno. Jos te mietitte japanilaista jousiammuntaa, niin se on se Japanin juttu, että varsijouset ei ollut niinkään Japanin juttu, paitsi ninjoilla korkeintaan. Sitten on Shiraa. Sarjan semmoinen pääpahikseksi muodostuva, tosiaan en ole spoilaamassa, mutta pääpahikseksi muodostuva ja erittäin sadistinen ja kauhea tyyppi. Ja totuus on nolla, koska se miekka nyt on ehkä yksi, että se on ollut alun perin sellainen kiinalainen miekka, toi nodachi, suora katana, joka on niin kuin, hän on sitten teroittanut sen toisenkin puolen tollaiseksi, ja mulle tuli ainoastaan tää mieleen siitä, mutta onneksi alla oleva hahmo ei ole aivan yhtä kamala, ei todellakaan. Eli siis Shiran toi aseen nimi on niin kuin naisen varjo, naisen varjossa, mutta jos ne kanjit lukee toisella tavalla, niin sitten siitä tulee naisen sukupuolielinten nimi. Ja Shiralla on semmoinen mukava tapa, että se tappaa naiset ja kiduttaa niitä ennen kuin ne on kuollut ja raiskaa ne. Se on aivan kauhea tyyppi. Ja sitä kun joutuu katselemaan niin kuin siinä kauan, niin alkaa olla silleen, että lähde, en halua nähdä sinua enää. Mene pois, kiitos. Mennään pois. Sitten on tällainen tyyppi kuin Yamada Asaemon Yoshiro, jonka mättö on 80, se on hyvin effektiivis sen takia 80. Tappo kuitenkin on niin kuin 100, jos se lähtisi sille tielle, sitä enemmän käytetään sarjassa siihen, että se choppailee jäseniä irti. Ja totuus on niin kuin 100, hahmo sinänsä, mihin hän perustuu, ei ole niin kuin totuus 100, mutta miekat on ihan tuommoiset perinteiset katanat. Se toiselta nimeltään, niin se on Kupikiri Asa. Ja hän käyttää tätä tässä sarjassa myös, että oh my god, sieltä se tulee jo, Kupikiri Asa. Ja se on tämmöinen samuraiden tappaja sarjakuva, jota Samura kovasti tykkäs lukea, niin hän on lainannut suoraan tätä hahmoa tänne mangaan, mikä on musta ihan hauska.
hauska tällainen asia. Ja siinä on tämmöinen vähän niin kuin olisi sika, niin tuossa on niin kuin ihminen, että missä suunnissa sitä voi leikata ja miksi niitä kutsutaan, kun katanalla vedät sen niin kuin poikki, niin sitten nuo on niitä nimiä sitten näille iskuille. Niin otin hänet sinne. Hän on erikoislaatuinen tyyppi, se testailee aina, että mikä noista sen miekoista on kaikista paras, aina vaikka choppaamaan jonkun niin kuin ranteen poikki, niin sitten se kirjoittaa aina silleen, että okei, että tämä oli ihan kiva, hyvin meni, mutta okei, seuraava miekka ensi kerralla kehiin. Sitten meiltä löytyy tällainen ninja nimeltä Ryo Soma. Ja oikeastaan hän on puunhakkaaja, mutta sitten ilmestyy tällaisessa ninja-asussa myöhemmin paikalle. Ja mä sanon oikeasti, vähän surullista on, mättöjä tappoon siinä 10 luokkaa, 1 luokkaa. Totuus on kans 30%. Mut sit toisaalta ymmärtää, että jos se on se puunhakkaaja, ja vaikka isä on tosi cool ja hyvä, enempää sanomatta, että kuka, että isä on tosi hyvä tappelee, niin jos hän on sen 15-16V, niin ei edelleenkään voi jotenkin. Mä tykkään siitä, että vaikka samuran naishahmot on ne on ihania ja ne osaa asiansa, mutta myös sen, että se ottaa iän huomioon sarjassaan. Eli esimerkiksi kun tapellaan ja sit siinä on niin kuin vanhempi hahmo tappelee nuorempaa vastaan ja kun ne niin kuin kehuu just toisiaan, että ootpa hyvä tappelee ja näin ja toinen sitten häviää, niin kommentti siihen on, että ainoa, joka erottaa meidän välisen niin kuin tavallaan, mikä ero meidän välillä on, on se, että mä oon nuorempi kuin sinä. Eli kykenee esimerkiksi vaikka hyppii korkeammalle. Eli Ryo, niin kuin jotain ninjamaista siellä on, että hänellä on niin kuin noi esimerkiksi bardit, mitkä hänellä on, niin ne on niin kuin pohjautuu kyllä tommoseen ninjakuvastoon, tuossa on oikea ninja armor. Ja sitten on toi ninjato, eli suora miekka, josta on sitten oikeastaan, kun mä tutkin asiaa, niin siitä on ollut kanssa puhetta, että oliko se oikeasti ninjojen käyttämä ase? Oliko niillä tollasia miekkoja, missä on toi 4:n mallinen card? Että siitä on vähän ollut sellaista kontroversia, että onko. Ja toi alempi kuva, jossa on toi ase, niin se on lähempänä mun mielestä oikeasti sitä, millaisia aseita niin kuin ninjoilla olisi ollut. Ja se on tommonen suora ja semi-lyhyt terä. Tässä on musta kiva tää, sori kun on joutunut just leikkaa vähän eri sivuilta, luettais niin kuin länsimaalaisittain, niin tää on musta hieno kohta kyllä, niin kuin eniten ninja actionia on just tää, että käyttää sitä miekkaa ja sen kanssa olevaa ketjua siihen, että hyppää yli tollaisen muurin. Niin mun mielestä se on kyllä cool kohtaus se. Sitten meiltä löytyy tällainen tyyppi kuin Hayavo. Ja hän, et otan tänne, vaikka ei ole niinkään sellainen suurin hahmo, joka sarjasta löytyy, niin hänet otin tänne sen takia, että hän käyttää naginataa, eli tätä japanilaista keihästä. Ja tuossa kuvassa on sellaisen niin kuin munkin asu Japanista, joka on tällainen paleltaa, niin kuin hänellä on pyhinvaellus, mutta hänellä on myös aseet. Ja hänellä on tuollainen pyhä tommonen, tavallaan headdress, joka sitten taas tällä häikyllä on tengumaskia muistuttava. Ja tosiaan Nagita sillä on, Nagitata, ja se on kaunis terä, joka alun perin oli kyllä, että siinä oli tommonen lyhyempi toi varsi. Näkyy tuosta kuvasta. Aina ajattelee, esimerkiksi jossain animessa ja muualla, jos näkee naginataa, tai jos näkee sitä, kun niitä käytetään niin kuin nykyäänkin, kun harjoitetaan tätä sen käyttöä puisilla naginatoilla, opetellaan, niin ne on aika lailla tuollaisia pitkävartisia, mutta niissä on ollut lyhyt varsi
alun perin ja vasta sitten vähitellen on mennyt silleen, että pidempi on parempi, pääsee kauempaa tappamaan. Ja sitten meiltä löytyy lännen sankari, eli Indragopan, jolla on kaksi ja ehkä vähän enemmänkin tuollaisia pistooleita käytössä, flintlock pistol. Ja mättä on 10 sen takia, koska edelleen niin kuin hyvin effektiiv. Tappo on 100, koska hyvin effektiiv. Totuus on niin kuin 50-50. Vähän riippuu mistä sitä katsoo, vaikka nyt ulkonäkö jos kommentoisi vaatteita, niin se on tämmönen hyvät pahat rumat kautta tämmösen ranskalaisen lupin poiro-tyyppisen hemmon näköinen. Ja häneltä tosiaan oikeasti löytyy näitä 20 tämmöstä. Löytyy tuolta viitan sisältä, jotta hän voi ampua 20 kertaa niin kuin ilman, että täytyy ladata välissä uudestaan. Ja se pohjautuu sen takia todennäköisyyteen, todenmukaisuuteen, koska noilla samurailla oli tuommoisia pistooleita. Se on tuossa hänen oman kuvansa alapuolella. Pistoolipari saattoi olla, ja niitä kutsutaan nimillä Bajo Sutsu. Ja ne oli ehkä enemmänkin semmoisessa asemassa, että pakko jos on käyttää, niin käytämme, mutta näyttää makeelta. Meillä on tämmöinen länsimainen juttu ja se näyttää hienolta. Ja sitten tuossa ton aseen nimi, joita häneltä löytyy monta, niin tosiaan on tommonen kuin Dynasty. Ja alempana on sitten esimerkki tuolta Ranskasta. Ranskasta, joka mä katsoin silleen, että on itse asiassa aika sama ase, jonka löysin, jos katsoo noita, miten se on piirretty. Mun mielestä kaikista hauskin asia, mitä siltä löytyi, ja mä huomasin sen tuossa kuvassa, on se, että sillä on tikari, joka näkyy tuossa. Ja toi tikari on oikeasti, se on tikarin ja pistoolin yhdistelmä, joka on oikeasti ollut olemassa. Niitä löytyy oikeasti, se ei ole niin kuin jotain Assassin's Creed shit, vaan se on oikea asia. Jos etsii pistol dagger, niin sitten löytää näitä oikeita esimerkkejä. Ja mä mietin, että miten toi niin kun käytännössä toimii pistoolina, mutta mä olin silleen, että no pakko sillä nyt on olla tommonen, eikä niin kun perinteinen tikari. Sitten löytyy tämmönen pari kun Shinheidoma ja Tarie Shinhashu. Ja molemmilla silleen, että jos on niin kun Shinhei, eli toi jolla on noi letit, niin tosiaan 60%. Ja 10% on se tappovoima, hän ei kauheasti tässä ehdi tappaa jengiä. Ja sitten 90% kuitenkin sitten totuus, ei jälleen katsota hänen ulkoasuaan, niitä mä en tässä kommentoi. Sitten on toi Tarjashin, josta mulle tulee mieleen Hunter x Hunterin eräs hahmo, joka käyttää viikatetta, kun mä katson sitä. Ja Tarjashin on myös niin kuin tuolta Alankomaista kotoisin. Ja hänellä on sitten kanssa, että mättöä tapahtuu vähän enemmän, tappo 50-50 ja totuus 50-50. Elikkäs Shinhei käyttää nunchakua. Ja hienosti käyttää. Siinä on toi tuossa on alla tommonen vanha kiinalainen nunchaku, jossa toinen osa on pidempi ja toinen on lyhyempi, niin että sitä voi käyttää myös silleen niin kuin ruoskan tyyliin, että se toinen on pidempi. Sitten on tuossa alempana, ne on enemmänkin sellainen, noi alempana olevat on niin kuin enemmän semmoista vintage-tyyppiä, että ne ei ole oikeasti niin vanhat. Ja sitten toi oikeastaan toinen sykö, niin se on kolmeosainen. Se yhdessä välissä sitten vetää sen vähän pidemmäksi vielä. Onko nämä neljä? Joo, neljään osaan menee tuolla. Ja sitten tuolla Hashulla, niin on niin kuin terän puolesta, se on vähän niin kuin tommosen japanilaisen keihään, eli jari, kautta keskiaikaisen keihään niin kuin välimuoto, koska keskiaikainen keihäs, siinä on tommonen samankaltainen lieriömäinen toi alaosa, ja terä on tommonen pyöreämpi, niin kuin näkee tuosta alimmasta kuvasta, että se ei ole tasainen toi, mitä se käyttää, vaan se on sellainen, että on niin kuin näin pyörä ja sitten se menee näin. Mutta joo. Sitten kuuden morjen vaan kaikille.
löytyy tällainen mukava heppu kuin Shishiya Arashino. Ja hän on myös, mä en siis tiedä mikä mangakoilla on siihen, että jos puhutaan jostain Armstrongista, Fullmetal Alchemistista ja näin, mikä juttu mangakoilla on näihin jättiläisiin muskeleihin miehiin, joilla on vaaleat hiukset ja hienot hiekset. Niin kun hän kuuluu jälleen tähän luokkaan. Mättö ja tappovoima 100, totuus 10, koska ase kyllä pohjaituu aitoa, mutta joo. Eli hän on tosiaan taas, tervetuloa Bleachiin, eli siis on tommonen noin 3 metriä pitkä jätkä, järkyttävä mörsseri, joka hakkaa tyyppejä tommosella intialaisen kanda-aseen tyyppisellä kirveellä. Eli pistää nippuun sitten tällä tavalla. Ja sen lisäksi mulle tulee tosta mieleen, mä katsoin myös aiemmin, että Kiinassa käytettiin sellaisia kokkiveitsiä, josta vähän niin kuin toi lyhyempinä versiona, niin se voisi olla sellainen. Ja sitten hänellä on tällainen armor alla, mennään taas tänne niin kuin Eurooppaan keskiajan puolelle, niin hänellä on tällainen niin kuin rengaspanssari yllä, ja toi kaulus, joka hänellä on, niin mä lähdin katsoa vähän, että minkä tyyppisestä harniskasta se voisi niin kuin olla sovellutus, niin löysin, että oli tommonen kiva toi. Toi on kaunis tommonen ranskalainen vanha haarniska toi, missä on noita paljon tommosia erittäin upeita kuvioita. Mutta näin. Tosiaan erittäin leveät ja hän voi käyttää niitä niinku kilpenä ja tosiaan mättää porukkaa pinoon. Niinku, tää on se mun mood, kun sitä vastaan pitäisi taistella, että en haluis olla tässä asemassa. Sitten muuta kivaa. Tämmöisiä pikkuyksityiskohta-aseita, joita tästä sarjasta löytyy. Niin täällä on tämmönen Kaijin Koshu, joka on lääkäri ja yrttipohjainen lääkäri. Ja hän käyttää näitä akupunktioneuloja aseenaan. Ja niissä on sitten, voisi olla myrkkyä, mutta tietysti jos osuu akupunktioneulalla johonkin sellaiseen kohtaan, mikä vaikka halvaannuttaa sun käden, niin onhan se aika kätevä. Sitten hänen alapuolellaan, eli tämän akupunktioneuloja käyttävän alapuolella, meiltä löytyy semmoinen kaunis geisha-joukko, jotka sitten oikeasti on tappajia. Eli he kaivaa tuolta sitten hiusornamenttia, jota voisi käyttää tikarina, ja sitten on tantoa, löytyy sieltä kimonon hihasta kätevästi, ja siellä on myös tommonen sirkkeli, joka on taittunut kasaan. Tai taitettu kasaan. Ja tähän mä kommentoin sen, että tommonen sirkkeli, joita tässä on ollut aikaisemmin, että jos otetaan vaan sellainen, missä on kahva, mistä pitää kiinni ilman sitä niin kuin ketjua, niin se oli itse asiassa Japanissa maaseudulla semmonen aika yleinen ase, koska se löytyy kotoa. Sitä on todennäköisesti käytetty viljelyssä apuna. Mutta aika monessa animessa todennäköisesti olette nähnyt, kun tulee vihaisia kyläläisiä heilutellen aseita, niin siellä jollakin on tommonen. Sitten tuolla löytyy, on jousiammuntaa löytyy tästä erittäin vähän tästä sarjasta, mikä on vähän sääli. Ja tossahan ei oo, noissa kuissa ei oo se pitkä jumi, vaan siitä se lyhyempi versio, mutta halusin ottaa tuonne alaskuvaan sitten tämmösen oikean näköisen jumin. Sitten toi tommonen jännä, tommonen niinku kolmion näköinen ase, niin on samuran omaa käsialaa. Se on shuriken, joka toimii niinku bumerangi. Eli se palaa heittäjänsä luokse takaisin. Ja se on itse asiassa aika kätevä tässä sarjassa. Moneen otteeseen saa nähdä, että se on oikeastaan aika kätevä ase. Sitten alapuolelta löytyy tommonen kiva savinen pallo, jonka sisällä on happoa. Eli sen kun paiskaat jonkun avoimeen haavaan ja se menee pirstaleiksi, niin se on sitten tosi kivaa se. Myös sarjasta löytyy 2 sellaista ninjahahmoa, Meguro ja Tampopo, joita käytetään. Ne on vähän semmoinen tietyssä mielessä vähän comedic relief tässä sarjassa nimimerkillä, kun mietittiin, että miltä näyttää se varo, eli se tyyppi, jolla oli se arpi ja se hieno reikäinen iso odachi, niin sitten toi
Negoro piirtää siitä sellaisen mustepiirroksen, jossa vaan lukee, että total hunk. Ja sillä sitten yritetään etsiä tätä. He harrastaa, niin kun he opittelee maalaamista. Mutta mikä tässä oli kiinnostavaa, jonka takia mä halusin sitten toisen tähän, on se, että hän käyttää, kun heillä on niin kun ninja, heillä on kaksi semmoista lyhyttä, molemmilta löytyy niin kun täältä. Tavallaan ristissä on kaksi sellaista lyhyttä miekkaa, ja niissä ei oo. Ne oli vähän sen enemmän niin kun ryon tyyppisiä, eli heillä on vähän enemmän kaksi tuommoista kuin tuossa toi aito kuva on. Niin niitä löytyy heiltä kaksi sen sijaan, että olisi niin kuin semmoinen, mitä on kontroversia, että onko oikeasti olemassa. Mutta tuossa käytetään sellaista, mikä ninjoilla on ollut, eli kiipeämiseen käytettävää tällaista karhunkynsimäistä asiaa. Tuossa on niin kuin historiallinen kuva, tavallaan rekonstruktio, miten sitä olisi voitu käyttää. Mutta mun mielestä samura käyttää sitä paljon paremmin. Sen sijaan, siis jos katsoo alempana olevaa kuvaa siitä, mikä on se havainnekuva, niin sunhan on pitänyt, niin kun, että sä sidot sen kiinni sun varpaisiin, ja se on tommonen niin kun yksi osa. Ja sit kun sä mietit niin kun fysiikan lakeja, ja sä laitat, sä pujotat tohon jutun, ja kun sä kiipeet seinää, niin mihin se menee, kun se tarttuu? Se pujahtaa sun varpaasta veke. Sehän lähtee pois sun jalasta. Niin, painovoima on asia. Niin Meguro käyttää sitä, tai siis hän käyttää sitä tälleen, joo, Tampopo on se äsken, mutta siis Meguro käyttää sitä tälleen, että vähän niin kuin semmoiset lumipiikit, eli se laittaa sen tonne sen sandaalin alle ton litteen osan, ja sitten lyö pari kertaa jalkaa, näin, ja ne tulee läpi sieltä ne piikit, eli mun niin kuin mielikuvan mukaan pito on parempi. Ja sehän, tällaista myös käytetään tällaista piikikästä kantaosaa. Eräs tyyppi Magatsu käyttää sitä sellaiseen niin kuin torjumiseen, eli nostaa jalkaa ja sitten kun on tulossa terä, niin se ottaakin kiinni tommoseen, eikä tule läpi. Joo, sitten eipä mulla varsinaisesti, mä puhuin tosi nopeasti, eipä mulla varsinaisesti ihan kauheasti muuta ole, mutta mikä siinä on kivaa, on aikaa kysymyksille, koska mä laitan nyt silleen, että mä en vielä laita mun vikaslaidia, vaan tähän väliin. Kysykää, mä selaan tätä ees taas, jos oli jotain. Mulla on tossa myös toi käsimikki, mutta vie vaan, joo. Mä tosi mielelläni, mä selaan ees taas, jos on jotain juttuja. Meillä on tässä parikin minä aina. Tuli itse asiassa tuosta bumerangista mieleen, että onko tuo niin teroitettu molemmilta puolilta? Oh! Koska mä havaitsen, että siinä on tietty ongelma, kun se tulee takaisin ja sä nappaat sen kiinni. Joo, mutta siinä on kato toi koukku, se on kätevä, kun sun täytyy saada sun sormi siihen. Ja sit sä voit sormi siihen vaan tschiu, ja sit sä voit pyörittää sitä uudestaan ja lähettää sen menemään. Muita kysymyksiä? Mä tosi mielelläni keskustelen niin kuin kaikista näistä aseista ja muista. Kerro vaan, yes. Tästähän tehtiin live action leffa joskus 10 vuotta sitten. Joo, niin on tehty. Ja itse asiassa oli aika hyvä. Ja näytti myös hyvältä, mutta mä en ainakaan muista, että miten tarkkoja ne aseet nyt oli. Niin ootko sä kattonut sen sillä silmällä, että hetkinen, että onko nämä nyt mangalle uskollisia ja onko nämä niinku muuten uskottavan näköisiä? Mä en ole vielä valitettavasti, mä en ole nähnyt sitä elokuvaa, koska mä oon ollut niin tämän manga-uskollinen, ja mä oon kattonut myös siitä uudesta animesta, kun tästä on kaksi animea. Älkää katsoko ensimmäistä, katsokaa 2019 tullut versio. Se on erittäin kauniisti tehty. Jälki noudattelee samuraa, ja todennäköisesti ne aseet noudattelee myös. Mä sanoisin sen, mitä mä oon niinku trailerista kautta pätkistä, joita mä oon nähnyt siitä elokuvasta, niin ne näyttää aika sellaiselta vähän niin kuin liioitellummalta ja muovisemmalta versiolta, mutta sen on ohjannut tyyppi, jonka tapa tehdä elokuvia on liioiteltu ja humoristinen, semmoinen tchak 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 tyyppistä leikkaamista ja muuta. Haluan kyllä katsoa sen. Se on vähän semmoinen Japanin Tarantino, mä kuvaisin näin hänen tapaansa tehdä elokuvia. Muita kysymyksiä? Tai jos haluaa kuulla enemmän jostain aseesta tai muusta, mitä tässä esiteltiin, antaa tulla. Mielelläni kerron näistä lisää. Mietin myös, että onko yksi vielä. Joo, kerro.
tässä näytti olevan niin kuin tyyliin miltei kaikki mahdolliset aseet, niin onko jotain sellaisia oleellisia sun mielestä, mitä niin kuin ei ollut tässä? Joo, mä itse asiassa yritin just miettiä, koska se on semmoinen, jota nämä ei käytä, nämä päähahmot. Mä kelaan esimerkkiin. Tuossa on toi Jari, eli keihäs, eli se ei ole Naginata. Niin kun mä puhuin niistä maalaisista, jotka niin kun voi käyttää sirkkeliä, niin niiltä saattoi löytyä sellaisia tommosia Jarin tyyppisiä aseita ilman tavallaan terää tuossa keskellä. Muistuttaa just silleen, että otetaan toi keskiaikainen ja siinä on toi tommonen niin kun pyöreä kakku. Ja sitä käytettiin enemmän siihen, että tästä kaulasta niin kun saat pidettyä maassa. Ja poliisithan ei, nämä poliisivoimat tosiaan ne ei saanut kantaa katanaa, ne ei saanut kantaa miekkaa. Niillä oli vaan toi se jitte kautta jutte vyöllä. Mutta sitten löytyy myös, että kun ne riehuu siellä taustalla yhdessä vaiheessa, tulee Manja Jarinia ja Doa Jarinia nappaamaan kiinni, niin riehuu siellä ne kyläläiset silleen, mitä te teette, ja niillä on sitten niitä keihäitä erilaisia ojossa, että sellaisia kyllä löytyy Japanista tämmöisinä aseina. Aseet tarkoituksessa. Yhdessä vaiheessa tässä sarjassa myös käytetään pommia, eli ruuti löytyy sarjastamme, niin toi Baro, se Tsukesane Baro, eli jolloin oli se reikämiekka, niin käyttää sellaista pommia ruutia keliin, sellainen pieni aiheuttaa vähän niin kuin häslinkiä. Tässä sarjassa on myös erilaisia niin kuin ansoja. Ansoja löytyy, joista niin kuin pahimmaksi mä sanoisin, kyllä niitä voisi tietynlaiseksi aseeksi kutsua, niin pahimmaksi mä sanoisin sellaisen, että kun sä astut, niin siellä alla on kuoppa, jossa on teroitettuja bambuja, eli niitä semmoisia paksumpia, niin että kun astut ja sun jalka sattuu menemään siitä, niin se on out. Se on out, sinä kuolet. Ja yhdessä kohdassa käytetään myös sellaista, mennäänpäs täällä taaksepäin. No just näitä, kun ei ole niitä pääaseita, niin mä en ottanut niitä. Reilusti taaksepäin, mennään manhiin, että jos näistä nyt herää jotain vielä. Niin tuolla on toi shuriken, joista itse asiassa kun mä etin, niin ei niistä yksikään oikeastaan ole tommonen, kun sä ajattelet ninjaheittotähteä niin kuin vanhaan aikaan. Niin ne ei ole tommosia, mitä tossa on nyt, ne on niin kuin nykyaikaisia. Niin ne on tommallisia, mutta vanhassa ajassa niin kuin noi oli lähimpiä heittotähtiä tai sellaisia, mitä voisi ajatella olevan, mihin noin manjin pohjautuu. Ja kuvitelkaa toi, missä on toi tommonen auringonnäköinen, että siinä on noita piikkejä, niin kuvitelkaa se sellaisena, että se on pallo ja se on täynnä noita piikkejä. Niin sellaista käytettiin Japanissa siihen, että heitettiin perään, kun joku juoksee sun perässä ja astut siihen, niin se on out. Eli tämän tyyppisiä aseita kyllä löytyy. Mä unohdin mainita tuosta, hyvä kun palattiin tänne. Tuossa on toi Manjin lempiase tuolla yläkulmassa. Eli toi Kotengu, Little Devil, jossa on toi tommonen jip, sit menee alas näin. Niin se yhdistelee sitä, tuossa sillä on se suussa. Se yhdistää sen siihen sen katanaan aika usein. Usein tai sitten miekan kärkeen tai muualle. Ja tuolla näkyy, kun on taustalla kokoelma aseita, niin siellä on se semmoinen jännä miekka, missä on se eläimen pää, niin se on niin kuin ei Japanin mantereelta, vaan se on niin kuin enemmän tuonne, koitanpas nyt muistella, koska sitä ei kauheasti oikeastaan käytetä, se on aina manjilla vyötäröllä, se on yhdessä kohdassa manjin kimpussa on kaksi ittoriun pienempää jäsentä, niin toinen käyttää sitä ja toisella on tommonen, joka on sama kuin sillä jättiläisellä on ne hakkuuveitset, niin sillä oli toi sitten. Se on tuolta enemmän niin kuin Oseaniaan päin. Siinä on toi eläinpää veistetty. Mennään niin kuin Filippiinien suuntaan. Ja tosiaan moni niitä yhdistelee. Yhdessä vaiheessa käyttää tuommoista hiuspinniä kanssa aseena. Et se on aika kätevä. Sanotaan, että moni ottaa enemmän turpaan kuin se aiheuttaa vahinkoa. Että se saa, hän menee enemmän palasiksi kuin miten saa muita palasiksi. Että aika reckless joojimpo, jos voisin sanoa näin.
Ja tota, olikohan täällä vielä joku näistä, mistä mulla olisi ollut jotain sanottavaa, mitä Manilta olisi jäänyt? Eipä, mä menen eteenpäin, jos olisi joku. Tuolla, tuolla on muuten noita keihäitä, mistä mä puhuin, esimerkkejä, joista tosiaan toi Hothu-hiijari, joka on tuon Makien keihän vieressä, niin siis terä. Terä muistuttaa eniten sitä, mitä tuossa Makien aseessa käytetään. Ja tota, siellä on tommosia, tuossa ylhäällä on toi Kagiyari ja sitten Kikuchiyari ja Tsukiyari, niin toi Kagiyari ja Kikuchiyari, niin ne oli ehkä sen tyyppisiä, mitä olisi voinut löytää joltain tavallaan enemmän maaseutu ihmiseltäkin jopa. Käytettiinkö tätä tämmöistä niin tuota, nivelikästä keihästä? Ei. Japanissa. Tai siis lähinnä siis mietin, koska siis tämä nivelnuijahan on siis keskiaikainen ase Euroopassa. Mm. Että et mietin, että onko, onko niin kuin ollut siellä vastaavaa asetta. Mä sanoisin ei. Se on niin kuin, tuossa on enemmän yhdistelmää, että se on niin kuin toi tommonen Yari Naginata kautta sitten niin kuin nunchaku-tyyppinen yhdistelmä. Tosiaan just, että tavallaan siis melkein sama ase, tosi siinä on vaan niinku kaksi osaa. Sitten se olisi, siinä olisi nuija. Joo, joo. Siinä on toisessa se heiluu sille. Kyllä. Joo, kyllä. Terä on siinä mielessä ikävä, kun nuija saattaa aiheuttaa sille luun murtuman ja sitten mustelmia, mutta toi terä pistää sut puoliksi. Että. Mäkin olen erittäin taitava sitä käyttämään, niin kuin esim. Tässä näkee. Mä tykkään Samuran tavasta kuvata niin kuin actionia, koska se piirtää niin tarkasti, että sä voisit aika hyvin kuvitella, miten se hahmo liikkuu sen aseensa kanssa. Mennään vaikka tänne, mä näytän, siellä oli se yksi, missä oli Gichi aseensa kanssa. Tuossa ollaan vaan tapettu jengiä hienosti. Mutta tota, mennään Gichin luo. Tuolla kun on toi taistelukohta, niin siellä näkee, miten toinen väistää sen liikkeen, jota se aiheuttaa. Tuossa tosiaan, joo, taistelukohdassa silloin silleen, että tuossa aiemmissa on tuossa vieressä on ne tota, hänen omat aseensa, tai se oma ase, eli toi tommonen käsirautatyyppinen. Mutta tuossa kuvassa, missä se tappelee, mä unohdin mainita, se on saanut Manjilta sen Manjin aseen, tota, mikä sillä on. Eli sillä oli se semmonen ketjussa kiinni oleva tota, tuolla alhaalla, toi no name. Niin sit Manji on antanut sen tolle Gichille, ja Magatsu kun on Gichin kanssa usein nokat vastakkain, niin sit se on silleen Manji you bastard, kun se tajuaa, että Gichiltä löytyy se. Tuolla näkee, kuinka Magatsu vetää sen pienemmän osan sen terästä tuolta huotrasta. Tuolla taustalla tässä kuvassa näkyy semmoinen vähän pienempi hahmo, tota Shinjiri, jolla on sitten tollainen vähän pienempi, tota, muistuttaa enemmän, että se olisi niin kuin wakizashi ilman sitä varsinaista isompaa katanaa. Se on nätisti laitettu, kun siinä on noi solmukohdat. Jes, tumaleeraa näitä ihmisiä. Katsotaanpa, oliko täällä muita. Mä nauran tolle tikarille edelleen. Niin kuin, niitä oli ilmeisesti, niin kuin, että se oli niin kuin Italia kautta Ranska, jossa ton tyyppisiä saatto löytää. Löytää. Joo. Näinpä. Katsotaan, oliko täällä jotain muuta vielä. Mättöveitset ja sitten oli näitä muuta kivaa. On myös tässä sellainen tota, keihäs, jonka sisältä sitä happoa tulee, mutta mä en usko, että happo oli oikeasti kovin semmoinen Japanin tota, yleisin ase, sanotaan näin. Oliko muuta vielä? Mä voin sen verran kertoa yleisesti tosiaan ne miekat, joita Japanissa siihen aikaan oli, joita tässä myös nähdään, niin oli semmonen niin kuin suorateräisempi nodachi, joka ei ole se, koska mä ajatellaan katanaa, niin sit se on semmonen kaareva, niin kuin katana, kaikki on miekkoja katana, mutta niin kuin ajatellaan semmoista kaarevaa, mutta sitten se nodachi, niin se on semmonen suorateräinen, eli se oli se, mitä voisi käyttää. Tyyli joko ninja. Ja sitten toi tota, on tosiaan se tanto, eli se semmoinen puukkomainen pienin, minkä voisi ajatella olevan
wakizashi, joka on siitä vähän isompi. Ja sitten on se sun katana tai tachi, joka sen seurana on, että yleensä on kaksi vyöllä ja ellet ole köyhä. Ja sitten on se odachi, eli se semmoinen kaikista isoin, valtavin miekka, joka mahdollisesti voi olla. Olla, niin niitä täältä löytyy tästä sarjasta tosiaan. Mutta se on musta aika jännää, että tässä ei, tuossa on toi jumi, niin ei ole yhtäkään hahmoa, joka käyttäisi tuommoista niin kuin perinteistä japanilaista isompaa jousta. Vaikka se oli samuraiden niin kuin yksi yleisimpiä aseita, niin kuin ratsujoukot on se, että ratsastetaan ja ammutaan tuommoisella nykyään enemmän rituaalimielessä. Olen sellaista päässyt näkemään, kerran oli Helsingissä kylässä tyypit ja ne ratsasti näissä perinteisissä asuissa ja ampujumilla jumilla sitten rituaalimielessä, niin oli aika makeeta, mutta tässä ei ole semmoista. Hevosella mennään, hevonen on piirretty rumasti, kaikkea muuta samuraa saa piirtää, mutta hevosia oikein ei. Mutta hevosella ratsastetaan muutamaan otteeseen, mutta hevosen selästä ei varsinaisesti kuin muutaman kerran sitten asetta käytetä. Näin, niitä puukkoja, mikä Rinillä oli se ainutyyppinen puukko, niin niitä ei käytetä tässä, että se oli enemmän semmoinen rituaalinen kaiverrettu asia. Asia, pidän siitä kovasti, hirveän kauniita juttuja. Mä kysyn välissä silleen, että mua itse kiinnostaisi, mutta kuunnestaisiko yleisöä kuulla, jos mä pitäisin joskus niin kuin lyhyemmän luennon niin kuin pelkästään noista ainuista ja millaisia aseita niillä oli ja minkä tyyppinen kulttuuri niin kuin Japanin vähemmistöistä ja animeista löytyy tietysti, missä on tätä representaatiota. Niin myös tekstiilisuunnittelijana kiinnostaa ne niiden tekemät kuviot, niin pitäisin tosi mielelläni. Ei mulla varsinaisesti niin kuin muuta on tässä, että aikaa olisi vielä, jos joku haluaa kysyä. Naurattaa, koska kun mä ensimmäisen kerran pidin tämän, niin mulla meni 65 minuuttia, eli se oli just täydellinen. Ja nyt mä olin sitten silleen, ai panic, jää enemmän aikaa, kun oli tarkoitus toisaalta ihan sikakia kuulla ja keskustella teidän kanssa. Mä oon semmonen ihminen, että mä tykkään keskustella. Mani tosiaan, kun oli antanut Giichille aseen, niin sitten Rin kysyi, että saako hänkin, onko hänelläkin joku ase, ja sitten Mani on silleen, että jos se nyt tuntuu siltä, niin mulla on sitten sulle yksi, mä voisin antaa sulle tän. Ja Rin on tosiaan, oi miten inspiroivaa, ja sitten se antaa sille ton ihme koukun. Ja tuossa mangassa sen verran, kun se ei varsinaisesti spoileri ole, niin Rin todella ottaa ton vähäksi aikaa itselleen. Ja sitten kun ne kävelee, niin se valittaa 5 kertaan, että se pisti sitä taas pyllyyn, toi miekka. Että se ei diggaa siitä ihan kauheasti ja Mani on silleen, älä valita. Mähän tajusin sen, kun sitten puhuttiin siitä, että Mani piilottaa sinne yhteen jukataansa niin kuin ne kaikki 13 miekkaa, mitä silloin, paitsi ne kaksi silloin ne sen siskon suojelija miekat sillä nimellä nimetty, niin ne on sillä koko ajan vyötäröllä. Mutta että miten se niin kuin piilottaa tämän arsenaalin niin kuin sitten sinne jukatan alle välillä. Ja siis kun siitä niin kuin, siltä näkyy silleen, että silloin joo, käytössä noin shido-aseet, jotka on hänellä tässä, ne on sillä eniten käytössä, niin ne, ja sitten silloin se miekka, ja sitten silloin se kotengu, joka on sen suussa, tuossa noin toi terävä ase, ja hänen päänsä läpi on mennyt yksi, mutta ei se haittaa, hän on kuolematon. Niin käytännössä, niin hänen sisällä on semmosia matoja, mitkä korjaa, jos tulee haava, niin madot on silleen, ei hätää, me fiksataan, Mani pysyy aina samaan ikäisenä, ja hiukset kasvaa samaan malliin takaisin. Ihan kiva, että nuorena joutui tommoseen tilaan. Niin sitten kun siltä osiaan yhtä hemmetin jukataa revitään tässä sarjan aikana useampikin otteeseen, niin että siltä näkyy just niinku jalka ja tosta noin, ja sitten on toi koko jukata poissa, ja sitten se on silti se tempaa noita aseita jostain. Niinku missä? Missä ne on? Tää on semmoinen kysymys, jos samura tulisi ikinä Suomeen,
niin mä haluaisin kysyä sieltä kysymyksen, että missä Manji kuljettaa näitä kaikkia aseita. On yksi sellainen välikuva, missä Rin on ottanut Manjin kantamat aseet mukaansa ja hänellä on käärittynä ne sellaiseen kankaaseen mukana, mutta Manji ei semmoista käytä. Manjilla ei ole laukkua. Manji on mies, joka on todella taitava pitämään tyyliin pakaroidensa välissä miekkaa. En edes tiedä, millä tavalla ne siellä on. Ja aseista muuten, tämä oli hyvä kysymys, että onko joku, mikä jäi mainitsematta, niin tässä näkyy yksi. Mulla on vielä kivat 4 minuuttia aikaa, niin mä voin siitä joristaa, koska tämä on parilla hahmolla, mutta sitä ei käytetä. Eli Manjilla on toi piippu. Niin semmoinen asia kuin fighting pipe, eli tappelupiippu, on asia, joka Japanissa on ja Kiinassa on. Eli piippu oli aika käytännöllinen asia, hyvin usein sulla mukana. Kulki kätevästi, ei herätä mitään epäilyksiä, mutta ne oli yleensä tosi semmoista niin kuin tukevaa tekoa, vahvaa tekoa. Toinen pää saattoi olla vähän terävämpi, toinen oli tarkoituksella semmoinen jymäkämpi, niin sillä sitten niin kuin kalloon vaan isku. Ja tämmöistä asetta niin oli maininta just siitä, että esimerkiksi jos oli niin kuin munkki, niin saattoi käyttää, kun ei se niin kuin herätä varsinaisesti epäilyksiä. Niin Manji enemmänkin vaan polttelee piippua, mutta siinä on tommonen pieni kirveenterän tapainen, niin kuin miten se on tosta hiottu toi ton piipun pisä. Niin sitä voisi käyttää myös sillä tyypillä, jolla oli ne akupunktioneulat, niin silloin myös piippu. Mut hänkään ei sitä käytä. Se olisi ollut hauskaa. Täällä on vielä semmosia mahdollisuuksia, joita olisi voinut käyttää. Tämä sarja tosiaan julkaistiin 1993-2012. Tullut kokonaan ulos. Suosittelen erittäin lämpimästi lukemaan. Ja on hieno sarja. Samura, I love you. Toivottavasti te tykkäsitte tästä luennosta. Vaikka kiirehdinkin vähäisen, pahoittelut siitä, mutta musta oli tosi ihana oikeasti kuulla kysymyksiä ja keskustella tästä teidän kanssanne. Ja ei sit oikeesti mulla kauheasti muuta ole kuin kiitos. Yes. Hyvää loppukonia!